Jumalauta, Vlad. Nyt teet sitten kyllä virhe. Jumalauta. Pakko liikkua, kun täällä on nää pommit. Vittu. Okei. No. No okei, okei. No vittu. Aha. No mikä paniikkiruumi? Missä? Tässä. Ödrä jumala, että meni lähelle. Uskotaanko sitä tulla pois? No niin, saatana. Vlad, missä sä oot? Sä veit meiltä monan. Just kun me oltiin uskallettu päästää joku muukin nainen elämäämme, niin sekin kuolee. Tämän takia, hyvät naiset ja herrat, ei kannata rakastua. Siinä käy aina huonosti. No ei vaan. En ehkä nyt oikeesti tarkoittanut sitä, ettei kannata rakastua. Ehkä. Niin saatana. Fuck. Fuck. Vittu, että on hidasta toi aseen kaivaminen, kyllä. Noni. Siitä ja... Oh, vahingossa osuin jopa oikeisen nappiin, mutta halusin tallentaa. Siis kuka täällä nyt ampuu? Aha. Ha. Just. Alright. Se on muuten jännä, kun pitää ihan kaikkeen varautua tässä. Ai saatana. No ihan jees. Ihan jees. Oh, saatana. Kiva kun joutuu vaan juoksemaan eteenpäin. Pelkää, että mä räjähdän, jos mä pysähdyn. Hey you! Hey you! And you! Ujuu! Pörkeele. Noni. Kun tilanne rauhoittuu... Ei tietenkään. Minkä takia tilanne nyt rauhoittuu? Oi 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 oi. What the fuck is wrong with you, Max? Why don't you just die? You hate life. You're miserable all the time. Afraid to enjoy yourself even a little. Face it, you might as well be dead already. Do yourself a favor. Give up. Ota kun mä pääsen sinne. Hey. Saatana. Missä te ootte? I'm just not sure I can go through with this.
Selvä. Vlad oli aika pettynyt nyt sitten. Vouden, mikä vittu. Joku semmonen. Nyt mä en oo enää ihan varma, että kuinka lopussa tää peli oikein on. On aika lyhkäinen peli, jos tää nyt olisi jo lopussa. Eiks mulla oo... Mä tietenkään mä... Noin... Jumalauta, että on kaverilla hyvät oltavat. Monitorikin tollain kivasti aseteltu sängyllä. Jumalauta, Flash. Nyt loppuu. You should be glad, Max! I did you a favor! Finished off your revenge for you! The murderer of your loved ones is dead. Mitä sä touhuat siellä? Oispa jotain olla heittää sua nyt. You have wrecked my restaurant twice now. You can't be so damn uncompromising, fanatical about these things, Max. One of these days, it's going to get you killed. Uskallako vielä tulla? Saatana. Ikävä kaveri. No vittu kun meni kaikki keskittyn siihen, että mä seurasin, että liikkuuks tuo hissi. No, on tässä. Finished off your revenge for you. The murderer of your loved ones is dead. You have wrecked my restaurant twice now. You can't be so damn uncompromising, fanatical about this. Oh, joo. Väsytilää. One of these days, it's going to get you killed. Etenee niin sanotusti. Don't worry, Max. I haven't forgotten you. Okei. Nyt kun muistais miten tää homma menee. No oikein. Oliks sulla vielä jotain? Voi vittu, nyt mä en muista miten tää jatkuu. Noin. Miten tää meni? Siellä palaa. Miten sitä nyt meni?
lad was still beyond my reach, but the spike on the dome above hung over his head like the sword of Damocles. Perkele. Miten tää nyt meni? Mä en oikeesti... Oh, no niin, just hyvä. fuck. No, mutta vaan. Skipataan toi, otetaan tohon nyt tallennus. Noni, kyllä se lähtee sieltä. Tarvii vaan ampua tarpeeksi. Oikeeseen kulmaan. Noni. Hyvä. Ja sitten. No vähän niinku toivoin ainakin. That was what? Max, dearest of all my friends, I was supposed to be the hero. Chance is to turn around and face it, but it's like kissing the lips of your dead love, darkness waiting in the hole of the mouth. We are willing to suffer, to die for the things we care about. For love, for the right choices. Because of her, I had solved the case, my case, all of it. Who I am. It's gonna be all right. God, I turned out to be such a damsel in distress. She was dead. The bullet in her head had come to the end of its slow motion journey. Stay sharp. We're going in. Go, go, go! It is almost morning, waking up from the American dream. Jesus! My God! What the hell went on in here? They are all dead. Now, like all my loves, she is mine forever. She has brought me here, to this moment of clarity, where time slows down and I choose to look back, to see myself. And in that act of seeing, I am reborn. Down here! This way! There! Easy! Oh my God! He's got a live one here! Detective Payne? He's still alive! We need a medic in here, now! He's still alive!
a dream of my wife. She was dead, but it was all right. Jaso. Tota. Nyt mä ymmärrän, minkä takia tää ei oo jääny mulla niin hirveästi mieleen. Tää on aika vaikee tarina seurata. Ja nyt tulee varmaan copyright claimeja, mikäli tää musiikki kuuluu tällä videolla. Ellei mä sitten mykistä sitä. Mutta joo. Tää tuli nyt oikeastaan 4 istumalta vedettyä. Aika lyhkänen peli. Ja mä tykkään kyllä Max Payneissa tästä synkästä tarinasta. Toimii meikäläiselle tosi hyvin ja mutta jotenkin, tai en mä tiedä. Tästä on vaikea sanoa hirveästi mitään tästä pelistä, koska tää jäi niin lyhkäiseksi. En mä oikein saanut kunnon kosketusta tähän ollaskaan. Mutta paremmin mä nyt tällä kertaa kuitenkin keskityin tähän peliin. Mutta tiedän jo nyt, että tää ei ollut niin mieleenpainuva kuitenkaan. Ehkä toi Monan kuolema nyt on semmonen, mistä mä muistan tämän pelin sitten jatkossa. Ja se, että kuinka sitten kolmosessa, niin miten se edes käsittelee näitä asioita, niin se mitä mä kolmosesta muistan, niin ei se oikeastaan hirveästi liity näihin. Et se on varmaan, no mä oon sen pelannut ennenkin, mutta se on aika oma kokemuksensa. Eli tää 1 ja 2 nyt oli lähinnä tätä alkuperäistä Max Payne -tarinaa ja vähän tyhjän fiiliksen tää tekeleen jättää. Mutta tulipa vedettyä, nyt löytyy siis taas mun kanavalta pelailu tästäkin pelistä. Ja kyllä me siihen 3 sitten ennemmin tai myöhemmin palataan. En tiedä vielä missä vaiheessa, voi olla vaikka heti tämän jälkeen. Nyt mulla on se tilanne tällä hetkellä, kun mä oon nyt tämän pelannut, että mä en tiedä mitä mä pelaan seuraavaksi. Ja poistanko mä jotain pelailua tubesta. Mutta koska te katsotte tätä videota ties milloin, niin tää ei oo ajankohtaista tässä höpötellä edes tällaista. Mutta joo, eipä siinä. Meikä kiittää seurasta tän pelailun parissa. Ja me nähdään sitten taas tulevien uusien pelailujen parissa, niin kiitos ja nähdään silloin. Se on, moro.